Hei rakkaat ystävät, Anushiasta tässä. Muutamalla sanalla ihan tästä tulevasta regressiohoitajan koulutuksesta. Matkat menneisiin elämiin, eli regressio tarkoittaa tavallaan taantumista, kulkemista ajassa taaksepäin. Ja regressioterapia yleensä mielletään menneet elämät terapiana. Mutta se on hyvin moninainen hoitomuoto. Siinä käytetään hypnoositekniikkaa, rentoutusmenetelmää, jonka sä tulet oppimaan kurssin aikana. Eli meillä on 5 vuotta aikaa käydä paljon tekniikkaan liittyviä asioita ja opit varmasti siinä tekemään näitä hoitoja, niin hypnoosin menetelmää, ja sillä voidaan mennä siis ajassa taaksepäin käsittelemään asioita, jotka on ollut ehkä mielelle, sydämelle vaikeita käsitellä silloin aikoinaan, ja nyt kun menee tavallaan uudesti katsomaan nykyisen tietotaidon mukaan, niin sieltä pystyy vapauttamaan niitä hyvinkin kipeitäkin asioita. Ja välillä ne on matkoja Atlantikselle, missä vaan käydään kristallihuoneissa ja nautitaan ihanista, että se ei todellakaan tarkoita, että menneisiin elämiin matkaaminen olisi aina semmoista itkua ja kipeitä asioita, vaan sieltä voi löytää voimavaroja ja unohtuneita kykyjä, mitä voi nostaa pintaan. Ja toki käydään sitten katsomassa vähän tulevaisuutta, ehkä tämän elämän tulevaisuutta, ehkä tulevia elämiä, riippuen, että miten se aina menee se tilanne ja mikä tarve on. Eli aina aika räätälöidysti kuljetaan näitä asioita vähän sen mukaan, että mitä kullakin aina hoidettavalla on tarve. Mutta sielun maailmassa käydään katsomassa vähän sielun sopimuksia ja sitä sielun perhettä, että ketä siellä on. Ja se erityisesti auttaa meitä oivaltamaan, että miten meidän roolit. Tässä elämässä mä voin olla esimerkiksi mun lasten äiti, ja toisessa elämässä mun lapsi on ollut mun äiti, ja mulla on ollut veljekset, siskokset ja niin edespäin. Ja yleensä lähipiiri pysyy aika lähellä siinä ydinperheessä, mutta vaikka mitä voi roolivaihdoksia voi olla, ja ne auttaa aina meitä ymmärtämään, että nyt mä tiedän, minkä takia tämä ihminen toimii aina niin kuin se toimii. Ja miksi se tuo mulle näitä haasteita esille? No, regression kautta niihin voi saada vastauksia ja oppia sitä oikein aitoa sisältä tulevaa ymmärrystä, oivallusta ja anteeksi antoa, mikä on se kaikkein tärkein, yksi kaikkein tärkeimmistä askeleista vapauden tiellä. Ei ole vapautta, ellei ole sitä anteeksiantoa. Eli regressioterapia auttaa antamaan anteeksi helposti, ja se on mahdollista, koska se ymmärrys tulee sieltä ihan eri tasolta. Ja mitäs muuta me käydään siellä? Niin, erilaisia tekniikoita, tosiaan tapoja matkailla, ja se on aivan mahtava matka. Ja sen 5 vuoden aikana sulla tulee olemaan 6 hoitokertaa, tai 6 hoitosessiota, me tällä lailla Skypein kautta kommunikoidaan, eli olisi tosi ihana, että sulla olisi kamerayhteys myös, niin saadaan sitten tehtyä niitä hoitoja kameran välityksellä ja puhua sitten tällä lailla. Ja ihania hetkiä, siis aivan mahtavia matkoja on ollut, ja se, että jos se jännittää vähän ajatella, että miten se nyt toimii tällä lailla videon kautta, niin se ei videon kautta tapahdu, vaan me ollaan siis tietysti suorassa yhteydessä. Toimii aivan loistavasti, ei ollut minkäänlaisia ongelmia. Joskus on saattanut harvoin, mutta joskus on saattanut yhteys pätkästä, ja siitäkin ollaan selvitty ihan tosi loistavasti. Eli ei tarvitse mitään jännittää sen suhteen. Se on todella mahtava, arvokas kokemus. Joka ikinen kerta on erilainen. Ja tässä prosessissa, kun sä itse saat sitä hoitoa, niin sä opit hoitamaan muita. Eli siitä tulee sulle vaikka ihan uusi ammatti. Mä odotan oikein suurella ilolla ja innolla, että päästään yhteistyöhön ja matkailemaan sielun sisimpiin asioihin. Se on niin mahtavan kaunista valoa, mitä syvemmälle mennään, sitä kauniimpaa
kirkkaampaa valoa sieltä aina löytyy. Ja se valo tietysti leviää tähän koko elämään. Mutta kiitos, että katsoit tämän videon ja olit tämän hetken jaoit kanssani ja toivottavasti kuulen sinusta pian ja päästään aloittamaan ihanat hoidot ja hoitojen harjoitukset. Kiitos, namaste.